Tampereen Mustavuori lähestyy uhkaavasti. Tänään kuitenkin Kangasalalla. Missäs me, Ville, ollaan? Me ollaan tässä Kyötikkälän urheilukeskuksella ja lähdetään kohta tutustumaan tuonne Isolukon maisemiin. Onko tää yhtä tiukka mäki, mitä Mustavuori on? No tää on vähän jyrkempi kuin Mustavuori, mutta pikkusen lyhempi. Okei. Ja tää on se paikka, mihin sä silloin 2020 treenasit, vai olit sä Mustavuorissa? No kyllä mä täällä treenasin ja treenattiin totta kai Mustavuoressakin. Joo. Mutta kyllä treenattiin tossakin rinteessä, mihin kohta mennään. Joo. Me ollaan siis tänään Mustavuoressa, koska siellä oli laskettelukilpailut, niin me ei viititty Villen kanssa mennä sinne väliin seikkailemaan, että sen takia ollaan tänään täällä. Jos nyt palataan vuoteen 2020, silloin olitte tekemässä 24 tunnin maailmanennätystä, niin mikä siinä oli idea silloin? No ei varmaan maailmanennätystä lähdetty lähtökohtaisesti tavoittelemaan, mutta silloin tietysti 2020 oli tämä koronavuosi. Joo. Eli oli vähän kisakalenterit kaikilla tyhjänä ja piti keksiä jotain. Ja sitten tuli semmoinen hullu idea mulle päähän ja sitä sitten tuon Lepistön Antin valmentajani kanssa pohdittiin, että entäs jos kiivettäisikin 24 tuntia mäkeä. Ja saatiin siihen sitten pari kaveria vielä mukaan, toi Pasasen Hannes ja Jumiskon Juha ja sitten päätettiin, että tämmöinen tapahtuma järjestetään. Joo. Ja Mustavuoreen mentiin sitten oikeastaan sen takia, että se oli tässä lähistöllä sellainen paras mahdollinen paikka ton tyyppisen haasteen tekemiseen, että noin 70 metriä korkeuseroa ja sopiva jyrkkyys ja tasainen rinne mennä sekä ylös että alas, niin katsottiin, että se oli semmoinen optimaalinen paikka tämmöisen haasteen tekemiseen, niin kuin joku muukin on ilmeisesti todennut. Kyllä. Kävikö jotain muita paikkoja silloin? Miksi? No kyllä me pohdittiin näitä Isolukon rinteitä, Soralan Montun rinteitä, pohdittiin sappeita, himosta, mutta niissä kaikissa oli omat haasteensa sitten, niin se toi Mustavuori on aika optimaalinen siihen ja käsittääkseni tämänkin hetkinen niin kuin 24 tunnin maailmanennätys on tehty lähes samanlaisessa mäessä. Että just sama jyrkkyysprofiili ja samanlainen korkeusero. Et siinä lihaksisto sitten jaksaa mennä sen mäen ylös ja sitten taas palautuu sopivasti alamäissä, mutta ei tule sitä alamäen hakkausta liikaa. Että monethan yritti tehdä sitä sitten jossain 500 metrin korkeuseron mäessä, mutta ei se oikein toimi. Että tämmöinen Mustavuori on aika hyvä ton tyyppisiin haasteisiin. Joo, siis sen takia itsekin olen Tampereella ja siis Malminkartanon Fasanissa ongelma on se, että se on niin jyrkkä taas ylöspäin, jos sä haluat juosta alas, niin se on niin tiukka tai sitten sä joudut kiertämään. Niin. Joo, Fasani on varmaan just se alaspäin meno tulee pitkässä suorituksessa niin kuin isommaksi haasteeksi, että ylöspäin jyrkkää kyllä pääsee, mutta se alamäki on sitten, kun mennään 24 tai niin kuin sulla 48 tunnin haasteeseen, niin se alamäki ja sen niin kuin kuormituksen minimoiminen, niin se on tosi isossa roolissa siinä haasteessa. Kyllä. No niin, nyt on tammikuu ja täällä on -10 ja mun urakka lähestyy tuossa huhtikuun loppupuolella, niin mitäs jos sä mietit sinne 5 vuotta taaksepäin, niin onko jotain Lesosnöön kautta kultahippuja mulle nyt tuleville kuukaudelle ja sitten itse siihen suoritukseen? No ehkä semmoinen vinkki, että ei kannata tehdä sellaista 8 tunnin harjoitusta niin kuin 2 viikkoa ennen treeniä, että me vedettiin Mustavuori 100 siinä ja se oli ehkä vähän turhan paljon. Eli 100 kertaa ylös? 100 kertaa ylös alas treeninä ja se oli vähän liian lähellä suoritusta. Et maltti tietysti treenissäkin enemmän sitten kertoja ja sitä kautta volyymia, ei mitään semmoisia megasuorituksia. Ne on kuitenkin tosi rajuja kropalle, ne pitkät ylämäki- alamäki hommat. Mutta kyllähän sit määrää pitää saada ja verttiä. Eli siis tähän ei nyt sitä auta se mattojuoksu kauheasti, eli tasaiset vedot, että kyllä se niin kuin jalkoihin... Skierki. No se kyllä auttaa ehkä siihen sauvojen käyttöön, mutta jyrkkää mattoa, jyrkkää mäkeä, kyllä sieltä pitää... Iskutusreisillä varmaan ainakin mitä itse pohtinut. Kyllä, alamäki, se on tosi isossa roolissa, se voi tuntua hölmöltä, että kun puhutaan ylämäen kiipeämisestä, että alamäki on siinä itse asiassa niin kuin pitkässä suorituksessa niin kovempi juttu kuin se ylämäkeen meno. Kyllä. Ylös pääsee aina, mutta jos jalat loppuu, niin alas ei pääse. Kyllä.
Tiedän sen eräästä kilpailusta tuossa syyskuussa. Niin, me olemme näitä ehkä molemmat kokeneet. Kyllä. Tänään päästäänkin johonkin kylmään. What would we do with a drunken sailor? What would we do with a drunken sailor? What would we do with a drunken sailor early in the morning? Way hey and up she rises, way hey and up she rises, way hey and up she rises early in the morning.